Tullaan. Ai moi. Moikka. Voitaisko me puhua kahdestaan? Tuu meille vaikka. Koko. No meillä. Joo, mä menen nyt vähän valmistautuu. Okei, moikka. Missä niin? Ai tossa. Kulta. Missä sinä olet? Taasko sä Niin siis joo, mitä sulla oli asiaa? Siis oikeesti, sun tuttis on ihan diiva. Taitaa se olla vähän se. Sä ansaitset todellakin hyvemmän tyttiksen, eikö sä ymmärrä? Niin kai sitten. No ei joo, se on ihan hirveä. Varmaan se nytkin salakuuntelee meitä. Mut. Hänhän rakastaa mua. Mut miten tää voi olla totta? No niin kai, mä tarvitsen aika paljon paremman. Sanoit sä vaan iroot siitä. Se on tytölle ok. No pitäisikö mun sitten uusi ja minkälainen? Sellainen, joka arvostaa ei sua vähänkään, eikä salakuuntele, eikä se on täydellinen. Sen pitää antaa edes jotain sulle. Jotain hyvää. Jotain rakkautta. Okei. No, tää asia varmaan jo sovittu. Juu, mene kotiin. En muka ole tarpeeksi hyvä. Niin sitä pitää, kunnon kaveri. Niin sitä pitää, Oskar. Niin sitä pitää minä. Auki! No, typerä hei, auki! Äkkiä! Äkkiä! Hei Kulti, mulla olisi vähän asiaa. Joo, tiedetään jo. Eroot musta, petturi. En mä oo petturi. Eroot musta. Tällaisia ne pojat on. Eikö erottaa heti? Oikeesti. Oh my god. No niin, se näkee, että sä oot diiva. Mä en oo mikään diiva. Mä vihaan sua. Nyt lopeta toi murjattaminen. No en kuule lopeta. Tässä on idiootti. Sä et sano mua idiootiksi kuule. No mä voin sanoa vaikka Sua loseriksi. Pettäjä. Mun pitää etsiä todellakin parempi kuin sä. Sä oot surkee. Sua pahempaa ei voi olla. Sä oot surkee. Mä vihaan sua. Mee pois mun silmistä. kuules en mene. Entäs meikö? En ikinä. Nyt sä häipyt täältä. No miksi mun pitäisi häipyä? Siksi, koska muuten mä kannan sut. Sehän on aina helpompaa. No. Apua!
Apua, joku. Missä? Miten Dollylle käy, se seuraa. Se selviää ensi jaksossa.